Mä sanoin, jos... Hyvä paikka. Hyvä. Jee. Hyvä. Hyvä. Jee. Mä tiukon. Ciao! Hyvä. Hyvä. Kiitos riittää. Tää on vaan pois sanottu. Irti. Laati irti. Pohja. Näkyy vaan miullassa. Verta tulee josta. No niin näkyy tulevan. Mikähän sillä nyt auki? Otti tuo keppi joku. Se varmaan. Joo. Ei oo uutta. Puolustushaluja haluaisit siihen pitkin varmaan? Joo, kyllä. Otetaan apuliina tuolta ja... Teisin mä tässä vai missä? Joo, pannaan siinä se apuliina jo valmiin. Pyörät tähän kätteen pari kertaa ympäri. Ja sitten toisinpäin se lenkki täällä läpi. Ja lenkki sieltä läpi. Hyvä. Ja sillä se on se lenkki. Nyt lähtee käymään se rinnettä ylöspäin. Hyökkäjä tulee esille. Niin katot vastaan tuolta hyökkäjä. Ota semmonen tukeva asento. Se on se suojelussa polkku. Mitä käät lähellä roppupaikaa. Ja missä vaiheessa löytyy se ilta? Kyllä. Minä pian apuna takaa. Pysähy heti kun se ukko. Joo, kun se huuttaa, että pysähdy, niin silloin pysähdy. Joo. Se oli just nurkalla oikein. Joo, sinne ylöspäin lähdetään. Mitä sinne ylös? Lähdin! Tuommoiselle koiralle tulla päin. Ettäs kehtää. Terve.
Mä otan sulta koira. Pohjalla olisi sama tuo apumiina pois. Joo. Ei häiritä sitä. Pedi, tule hyvä. Sitten tule tänne päin. Tähän seisomaan ja käynyt koiran päin, joka on että lupaani kutsuttua. Pedi. Tänne! Tänne! Hienoa. Tule tänne. Vaan kiinni. Pedi. Kiinni. Laittaa.